ne osallistujat edes päästä sisälle. Я запускаю, запускаю, запускаю. Коллеги, добрый день. Всем добрый день. Слышно меня? Что мы начинаем наш семинар, вебинар. Меня зовут Тарасов Иван, я менеджер проектов в группе НКО «Гарант» город Архангельск. Я сегодня провожу этот вебинар. Я расскажу немножко, несколько слов про то, как мы, в рамках чего мы организуем эти встречи, и немножко расскажу про организацию сегодняшней встречи. В первую очередь надо сказать, что сегодняшняя встреча – это часть большой конференции, которая называется «Устойчивое развитие. Люди, поддержка и кооперация», которую мы проводим совместно с нашими партнерами и коллегами из Тосна, из Оулу, из Пскова и из Норвегии. Эта конференция проходит в рамках большого проекта, который называется «НКО России и Северной Европы», оказывает высококачественные услуги. И нам важно рассказать о разных практиках оказания услуг, как в России, так и за рубежом, чтобы мы смогли познакомиться как с практиками друг друга, так и с зарубежными практиками, посмотреть на них, узнать что-то новое для себя, попробовать их адаптировать на нашей почве. Алло. Да. Сегодняшний наш гость – это Нина Кантула, она исполнительный директор кризисного центра в городе Оулу. Попозже немножко ее представят коллеги более подробно. Сейчас я скажу буквально несколько слов о том, как мы организуем работу. Сейчас примерно 40 минут будет основная презентация, после чего вы сможете задать свои вопросы. Как в устном виде, так и в течение всего выступления. Можете писать в чат, я попытаюсь их озвучить. Все или почти все зависят от того, сколько у вас будет времени. Кроме того, у нас работает синхронный перевод. Все, кто хотят слушать на русском языке, могут поставить внизу, вот где у них демонстрация экрана, чат и участники. У них есть кнопочка «Перевод». Выбирайте русский и слушайте русскую версию. Те, кто хочет слушать в оригинале и понимает финский язык, могут слушать, ну, выбрать, к сожалению, там только английскую версию, но там будут говорить на финском языке. Соответственно, в конце я скину вам форму обратной связи в чат. Пожалуйста, все пройдите и заполните. Нам очень важно знать ваше мнение и о семинаре, и о тех практиках, о которых мы рассказываем, чего вам еще хотелось бы знать. Сейчас я передаю слово Марье, нашему партнеру из города Оулу. Она немножко скажет о своей организации, о нашем партнере, и об организации кризисного центра. Спасибо. Kiitos ja hyvää iltapäivää kaikille teille, ketkä olette tulleet sinne linjoille tähän webinaariin. Minä olen Marja Malmi ja edustan kansalaisjärjestöä nimeltä Suomi-Venäjä-seura. Ja olen yksi tämän webinaarin järjestäjistä, niin kuin Ivan kertoikin. Suomi-Venäjä-seuran tarkoitus on edistää Suomessa Venäjän ja suomalaisukrilaisten kansojen tuntemusta, venäjän kielen opiskelua, suvaitsevaisuutta, monikansallisuutta ja kanssakäymistä tuon Suomen ja Venäjän rajan yli. Ja tänään me kuullaan täällä kotikaupungissani Oulussa toimivasta kriisikeskuksesta, ja siitä meille kertoo toiminnanjohtaja Niina Kontula. Ja itse asiassa en nyt kerro enempää tästä kriisikeskuksesta tai Oulun seudun mielenterveysseurasta, vaan Niina saa kertoa itse. Ole hyvä, Niina. Kiitoksia. Kuuluuhan minun ääni. Okei, eli Oulussa tosiaan minä myös ja edustan tätä meidän yhdistystä, paikallista yhdistystä Oulun seudun mielenterveysseuraa. Ja toimitaan täällä ihan ydinkeskustan alueella Oulussa, eli meillä on tässä rotuaarilla toimitilat, joissa työtä tehdään.
Ja mennään ensimmäiseen diaan. Oulun seudun mielenterveysseura ry on siis Mieli ry:n eli valtakunnallisen mielenterveysjärjestön jäsenyhdistys. Ja meitä on valtakunnallisesti eri paikkakunnilla 56 seuraa. Näitä yhdistyksiä, joissa myös kriisikeskustoimintaa on, niin meitä on sitten niin kuin valtakunnallisesti 22. Eli Oulun yhdistys on myös osa tätä valtakunnallista kriisikeskusverkostoa. Se, mitä tämä Mieli ry:n toiminta niin kuin tuo mukanaan meille, tuo paljon sellaista yhteistä kehittämistoimintaa valtakunnallista. Meillä on vapaaehtoistyön koordinointia, kriisityön linjauksia, monenlaista niin kuin tukea sille järjestötyölle ja ammatilliselle kriisityölle sitten verkoston ja meidän pääyhdistyksen kautta. Meidän kaikkien yhdistysten keskeinen tavoite on edistää mielenterveyttä. Me tehdään kehittämistyötä ja pyritään vaikuttamaan alueellisesti ja valtakunnallisesti niin kuin havaitsemiimme epäkohtiin. Me ollaan aktiivisia verkostotyössä sekä alueellisesti että valtakunnallisesti, myös kansainvälisesti. Tarjotaan konsultointitukea ja palveluita. Pyritään olemaan esillä niin kuin mielenterveyden edistämiseen liittyvissä asioissa. Ja koska meillä tämä kriisikeskustoiminta on tässä jotenkin keskiössä, niin hyvin paljon pidetään yllä keskustelua kriisistä selviytymisen näkökulmasta. Ja me ajatellaan, että se mielenterveys on jotenkin sitä ihan hyvinvoinnin keskiötä, eli puhetta mielenterveydestä, mielenterveyden edistämisestä tarvitaan huomattavan paljon enemmän kuin tässä hetkessä sitä kuulee, ja pyritään sitä puhetta pitämään yllä, lisäämään, vahvistamaan, jotta ihmisten hyvinvointi myös sit Suomen maassa vahvistuisi. Meillä valtakunnallisesti on yhdistystoiminnassa mukana jopa 3000 vapaaehtoista, eli ammatillisen resurssin lisäksi meillä on iso joukko vapaaehtoisia toimijoita, jotka muun muassa vastaa tuohon valtakunnalliseen kriisipuhelimeen, joka palvelee 24/7 ihan ympärivuorokautisesti, tarjoaa tukea sitten Suomen kansalaisille riippumatta siitä, missä päin Suomea asut. Lisäksi on muun muassa Sekasin chat-toimintaa, joka sitten palvelee chatin kautta vähän vastaavanlaisessa tarkoituksessa. Siinä vielä lyhyesti jotenkin sitä meidän perustehtävää, ehkä sen tuossa jo mainitsin, mutta toteutamme sitä vapaaehtoistoimintaa. Täällä Oulussa meillä toimii 50 meidän kouluttamaa vapaaehtoista, ja he ovat mukana tässä kriisipuhelinpäivystyksessä, Sekasin chat-toiminnassa, lisäksi tukihenkilötyönä, eli voidaan tarjota meidän kriisikeskuksen asiakkaille tarvittaessa tällaista tukihenkilötukea myöskin. Ja sitten meillä on tällainen aktiivinen Laululiisat-kuoro, joka esiintyy sit Oulun alueella, muun muassa vanhusten hoivataloissa. Tämä toiminta on valitettavasti nyt koronan vuoksi vähän jäissä, mutta toivotaan, että päästään sitä sitten jatkamaan. Jäseniä meidän Oulun yhdistyksellä on noin 150, eli me ollaan itsenäinen yhdistys ja meillä on omat jäsenemme, jotka tukevat sitten tätä meidän toimintaa. Palkattuja työntekijöitä Oulussa on 7 kappaletta, eli toiminnanjohtajan lisäksi palvelusihteeri, joka hoitaa meidän kriisikeskuksen ajanvarausta, eli asiakkaat saa soittaa meille arkisin 9 ja 14 välillä, ja sitten meillä on 4 kriisityöntekijän porukka, jotka tapaavat sit alueen asukkaita, joilla on haasteita,
haasteellisia elämäntilanteita ja joku akuutti kriisi, johon tarvitsevat tukea. Tämän lisäksi meiltä löytyy hanketyöntekijä, joka tällä hetkellä tekee työtä Verto-hankkeessa. Verto-hanke on matalan kynnyksen tukiyksikkö huumeiden käyttäjille ja heidän läheisilleen. Ja tämän toiminnan juuret on siinä, että kriisikeskustyön kautta on tullut jotenkin näkyväksi se, että nämä huumeiden käyttäjien läheiset hakeutuivat hyvin paljon tähän kriisikeskuksen asiakkuuteen ja todettiin, että he tarvitsivat myös tällaista vertaistuellista tukea Oulussa. Ja sitä kautta lähdettiin yhdessä Nuorten ystävät ry:n kanssa hakemaan Veikkaukselta eli STEAlta avustusta ja saatiin 3-vuotinen hanke, joka tällä hetkellä sitten tekee viimeistä hankevuottaan ja hyvin tuloksin on tehty työtä ja tavoitettu iso määrä kohderyhmää sitten täällä meidän Oulun alueella sinne toimintaan. Tässä jotenkin sit vielä sitä ihan ydintä siitä meidän kriisikeskustoiminnasta. Eli meillä Oulussa selkeästi se meidän työ painottuu tähän kriisikeskustyöhön. Me palvellaan Oulun seutua, eli ei pelkästään Oulun kaupungin aluetta, vaan vähän isompaakin aluetta tässä niin kuin Pohjois-Suomessa. Ja tässä on jotakin sit siitä oleellisista tulosyistä, milloin meille asiakkuuteen pääsee. Eli me tarjotaan matalan kynnyksen ammatillista kriisiapua, kun olet kohdannut jonkun odottamattoman järkyttävän tapahtuman ja koet, että sun omat selviytymiskeinot eteenpäin menemisen niin kun näkökulmasta ei riitä. Ja niissä tapauksissa, kun sitä sellaista olemassa olevaa hoitokontaktia ei muualla ole. Meidän palvelu on täysin anonyymi. Eli meillä saa asioida nimettömänä, eikä se maksa asiakkaalle mitään, vaan meidän toimintaa rahoittaa Veikkaus ja STEA. Meiltä ei saa lääkärin palveluja. Ja tuossa on vielä aikataulua siitä ajanvarauksesta. Eli arkisin yhteyttä puhelimitse, sitten sovitaan tapaamista tänne meidän kriisityöntekijöille sitä kautta. Siinä on vähän asiakasvolyymeista viime vuoden tilastoja. Yhteensä asiakastapaamisia oli yli 2000 kappaletta ja asiakkaita 669. Meillä asioidaan pääsääntöisesti niin, että asiakkaat ovat aikuisia yksilöasiakkaita, mutta palvelu ohjautuu myös pariskuntia ja jossain määrin myös perheitä. Ja meidän asiakkaille tarjotaan myös sit sen yksilötyön rinnalla muun muassa tätä korva-akupunktiohoitoa, eli paljon tehdään työtä myös sellaisen niin kuin kehon rauhoittamisen kanssa, kun puhutaan, että kriisissä olevia ihmisiä autetaan, niin korva-akupunktiohoito on yksi menetelmä, mitä käytetään. Meillä on viikoittainen rentoutusryhmä ja sit erilaisia vertaistuellisia ryhmiä, aina vähän sit tilanteen ja tarpeen mukaisesti. Viime vuonna ollaan toteutettu tällaista voimaannuttava liikeryhmää meidän asiakkaille. Ja kuten varmaan osaatte ajatellakin, niin kriisitilanne usein linkittyy siihen, että asiakas on menettänyt läheisen, eli sitten tämä suruteema on vahvasti läsnä ja meillä on vertaistuellisia sururyhmiä meidän asiakkaille eri muodoissa sitten aina toimintakauden aikana. Toteutetaan niitä itsenäisesti, mutta sitten myöskin yhdessä Mieli ry:n työntekijöiden kanssa, eli tällaista työparityöskentelyä tehdään pääseuran kanssa yhdessä. Yksi tärkeä tehtävä meillä on kouluttaa, osallistua jotenkin, olla kertomassa meidän palveluista ja tästä mielenterveyden edistämisestä. Niitä kohtaamisia on viime vuonna ollut niin, että 500 ihmistä on tavoitettu meidän koulutusten kautta. Usein meitä pyydetään kouluttamaan tästä niin kuin kriisin näkökulmasta
prioriteetti on se, että asiakastyö hoidetaan ykkösenä ja sitten jos työaikaa jää, niin koitetaan vastata koulutuspyyntöihin, että ihan kaikkeen ei taivuta, että enemmänkin tarvetta ja kysyntää on, kun mihin pystytään sitten tällä työntekijäresurssilla vastaamaan, mutta pyritään sitä niin paljon kuin mahdollista niin kuljettamaan sitten toiminnassa mukana. Kriisipuhelinkeskusteluilla viitataan nyt tähän valtakunnalliseen puhelimeen, eli tämä 1062 puhelua on niitä, joihin Oulun vapaaehtoiset ovat viime vuonna vastanneet. Ja samoin sekaisin chatin osalta nämä on Oulun luvut, valtakunnalliset luvut on sitten hyvin, hyvin paljon suurempia. Siinä vielä vähän sitä meidän asiakasprofiilia, että minkälaisilla tulosyillä meille hakeudutaan. Pari- ja perheongelmat on viime vuonna näyttäytynyt suurimpana tai toisena suurimmista ryhmistä. Sitten tämä kuolemateema on tässä vahvasti äkilliset kuolemantapaukset, itsemurhat, läheisen itsemurha, ne on ehkä ne tyypillisimmät kuolemaan liittyvät teemat. Ahdistuneisuuden alla on erilaisia kriisejä, jotka sitten monesti avautuu vasta siinä työskentelyn aikana. Traumaattisia tapahtumia voi olla esimerkiksi onnettomuustilanne, läheisen vakava sairastuminen, tulipalo, joku tämän tyyppinen tilanne. Hyvin monenlaisia tarinoita kuullaan tässä. Lapseen liittyvä huoli, aika usein siellä näyttäytyy muun muassa nämä niin kuin päihteet ja läheisen siitä kantama huoli. Sitä meidän työtä raamittaa siis STEA, josta meidän rahoitus tulee kokonaisuudessaan. Ja STEAn määritys sille työlle on se, että tapaamisia per asiakas on 1-5. Eli pitkiä työskentelyä meiltä ei juurikaan saa, vaan se on sitä akuuttivaiheen työtä. Ja jos me tässä arvioidaan, että tukea tarvii sit vielä sen kriisivaiheen työskentelyn jälkeen, niin sitten me pohditaan, että mihin sitä saattaenvaihtoa asiakkaalle on hyvä tarjota. Usein se jatkopolku on sitten tuonne Oulun kaupungin palveluihin. Eli meillä on ihan hyvät reitit ja hyvä yhteistyö asiakasohjauksen osalta täällä paikallisesti. Mutta niin kuin tuosta kuvasta näkyy, niin noin puolelle asiakkaista se kriisityö on riittävä tuki. Eli tyypillistä kriisitilanteessa on se, että jotenkin se koko elämänhallinta ja arki vähän niin kuin heittää häränpyllyä ja kaikki menee ikään kuin, kaikki se, mikä meidän hyvinvointia tukee, niin se unohtuu. Ja paljon niin kuin saadaan aikaan jo sit sillä työllä, että jotenkin kuullaan asiakasta, kuullaan sitä tarinaa, annetaan tilaa niille tunteille sen asian käsittelylle ja sitten pikkuhiljaa palautetaan sitä arkea jotenkin huomiinsa. Luodaan sitä toivoa siihen, että asioista jotenkin pääsee eteenpäin ja selviää. Ja haetaan niitä kullekin sopivia keinoja sit käsitellä sitä omaa kokemusta, päästä asioissa eteenpäin. Jatkopolut tuossa on listattuna. Meiltä ohjautuu asiakkaita jossain määrin muiden järjestöjen tai kirkon palveluihin. Tämä kartta on aika niin kuin moninainen johtuen juurikin siitä, että asiakkuudet on myös hyvin monenlaisia ja sitten pyritään löytämään aina juuri sille asiakkaalle sopiva jatkotuki. Niin sitä vaihtelua ja variaatiota sen osalta on aika paljon. Otin tähän sitten jotenkin tätä tämän vuoden tilannetta, että miten tämä meidän toiminta on näyttäytynyt tänä vuonna, kun kaikki on vähän mennyt koronan vuoksi uusiksi. Ja tuossa ensimmäisenä viitataan tutkimukseen, joka on nyt siis Mieli ry:n
kokoamaan tietoa siitä, että mitä ne koronavaikutukset sitten on olleet suomalaisten hyvinvointiin. Ja sen kyselytutkimuksen perusteella jopa 27% suomalaisista on kokenut, että tämä korona- ja poikkeustilanne on vaikuttanut kielteisesti omaan mielenterveyteen. Ja peräti 90 000 suomalaisella on ollut itsetuhoisia ajatuksia epidemiasta johtuen. Ja puhutaan aika isoista vaikutuksista. Erityisesti tämä on näyttäytynyt sen kyselytutkimuksen perusteella nuorten ja naisten keskuudessa. Se voi osin selittyä sillä, että miehet ovat hakeutuneet avun piiriin huomattavasti vähemmän kuin naiset. Vaikkakin noinkin suuri osa, kun nyt mulla on kuvat tällä tekstin päällä, pieni hetki, 3/4 itsemurhan tehneestä on siis mies, ja sitten avunhakijoissa heitä on kuitenkin selkeä vähemmistö. Tämä on sellainen epäkohta ja asia, mihin pyritään myös sit kaikessa viestinnässä ja markkinoinnissa niin kun puuttumaan, eli pyrimme madaltamaan myös miesten kynnystä hakeutua avun piiriin, kun sitä tarvitsevat. Se, mikä on järjestötyölle tyypillistä, on se, että me pyritään joustavasti ja nopeasti jotenkin tarttumaan asiakkaiden tarpeisiin ja muokkaamaan meidän palvelua joustavasti, kun me kuullaan jotenkin, että nyt tällaiselle tai tällaiset asiat tai ilmiöt näyttäytyy sen työn kautta, niin me pyritään vastaamaan tarpeisiin niin kuin oikea-aikaisesti, nopeasti, joustavasti. Ja tämän pandemian aikana se on tarkoittanut muun muassa sitä, että me hyvin, hyvin nopeasti lähdettiin tarjoamaan asiakkaille tällaista etätyöskentelymahdollisuutta. Eli Suomessa meillä oli kevään aikana aika tiukat nämä liikkumisohjeistukset ja säännöt, ja niitä toki meidänkin täytyi noudattaa, mutta se ei tarkoittanut missään nimessä sitä, että ihmiset jäi ilman tukea ja apua, vaan sitten me tarjottiin sitä juurikin Teamsin kautta tai puhelimitse niissä tapauksissa, kun se kasvokkainen työskentely ei ollut mahdollista. Ja tätä samaa mallia toteutettiin sitten myös tuolla vapaaehtoistoiminnan puolella, eli vapaaehtoiset, jotka siihen saakka oli tulleet tänne meille kriisikeskukselle hoitamaan tätä puhelinpäivystystä, niin alkoivatkin tehdä sitten sitä päivystystyötä kotoa käsin, eli siirryttiin nopeasti vähän erilaisiin uusiin toimintamalleihin ja pystyttiin kyllä hyvin sit niin kun asiakastarpeisiin vastaamaan tästä pandemiasta johtuu tai riippumatta. Etenkin siellä valtakunnallisessa kriisipuhelimessa tämä korona on lisännyt yhteydenottojen määrää. Eli me oltiin keväällä jo siinä tilanteessa, että vain 1/4 puheluista ehdittiin vastaamaan. Eli tarvetta on ihan huomattavan paljon enemmän kuin tällä hetkellä on resurssia, mutta sen tarpeen kasvaessa myös meidän vapaaehtoiset lähti kyllä niin kuin tarjoamaan lisävuoroja ja kantovat jotenkin kortensa kekoon siinä, että sitä volyymia pystyttiin isosti vahvistamaan siitä, mitä se normaalitilanteessa oli. Eli reagoitiin myös siihen tarpeeseen, mutta edelleenkin huomattavan paljon enemmän sellaiselle matalan kynnyksen anonyymille koko ajan saatavilla olevalle palvelulle olisi tarvetta. Iso osa puhelusta tulee ilta- ja yöaikoina, mikä kertoo ehkä sitten juuri siitä, että se ahdistus iskee monesti silloin, kun ollaan kotona yksin, ollaan menossa nukkumaan tämän tyyppisissä tilanteissa, niin on tärkeää, että apua saa muulloinkin kuin virka-aikana. Korona-aika vaikutti meidän työhön myös sillä tavalla, että mainitsin tuossa, että meidän päärahoittaja on STEA, eli Veikkaus, mutta tämän koronapandemian myötä meihin otti yhteyttä yksityinen henkilö, joka halusi
lahjoittaa huomattavan summan rahaa toimintaan ja nimenomaan nyt sitten tähän psykososiaalisen tuen tarpeisiin täällä Oulun alueella. Eli tämän lahjoituksen turvin me ollaan pystytty palkkaamaan yksi työntekijä lisää meidän tiimiin. Ja tämä on ollut erittäin merkittävä lisäys, kun miettii, että se meidän henkilömäärä oli 6 ja nyt se on 7, niin sillä on pystytty kyllä ihan tuntuvasti sitten niin kuin sitä asiakastyön volyymia nostamaan. Ja mä ajattelen, että järjestötyössä tämä tällainen vapaaehtoistyö tai lahjoitustenkin turvin niin kuin tehtävät lisäykset tai pienempimuotoisetkin vaikka hankinnat, niin on kaikki jotenkin tervetullutta. Ja järjestöillä on ainakin niin kuin Suomen maassa jotenkin sellainen hyvä maine, että me ollaan yleishyödyllisiä yhdistyksiä, me käytetään kaikki meidän varat siihen meidän perustehtävän mukaiseen toimintaan. Ja se oli tässäkin tapauksessa lahjoittajalle se syy, miksi hän valitsi meidät sen lahjoituksen kohteeksi, että hän jotenkin luotti siihen, että sillä rahalla tehdään sitä, mihin hän sitä niin kuin ajattelee ja toivoo, että se kohdentuu. Tällä hetkellä meillä siis on yksi työntekijä lisää, joka tekee tuonne kesäkuun loppuun 2021 määräaikaisessa työsuhteessa työtä nimenomaan sitten korona-asian kanssa. Hyppäsin yli. Tuossa lyhyesti maininta vielä siitä jotenkin niin kuin muutama esimerkki materiaaleista, joita siis mielenterveyden edistämiseen liittyen Mieli ry on tuottanut ihan valtavan määrän. Ja ymmärtääkseni myös niin kuin usealla eri kielellä, että joitakin on sitten painettu myös englanniksi, ymmärtääkseni myös venäjäksi, että kannattaa hyödyntää kaikki tämä materiaali ja kehittämistyö, mitä on yhdistyksissä ja pääseurassa tehty, on kaikkien käyttöön tarkoitettua. Eli kun veikkausvaroin toimimme, niin sinne on sisäänkirjoitettuna se ajatus siitä, että kaikki kehittämistoiminta täytyy myös olla sitä yleishyödyllistä ja kaikille jaettavaa. Jos aihe kiinnostaa, niin kehotan tutustumaan nettisivuihin ja katsastamaan, löytyykö sieltä sitten sopivaa materiaalia myös tehdä käyttöön. Nyt mun diat on loppu. Me ei olla ihan 40 minuuttia käytetty, mutta ehkä ihan hyvä, että on tilaa sitten keskustella ja puhua juuri siitä, mikä teitä nyt kiinnostaa, jos kysymyksiä tulisi. Спасибо большое, Нина. Спасибо большое. Было действительно интересно послушать про вашу организацию, про вашу работу. На правах координатора вебинара я позволю себе задать первый вопрос. Мне на самом деле очень интересна такая информация, а кто к вам больше всего обращается, кто ваш средний благополучатель, кто ваш средний клиент, как много, то есть там, их больше среди женщин или мужчин, то есть вы уже упоминали, что у вас сильно больше женщин, чем мужчин в вашей работе, но может быть подробнее, какие-то подробности, потому что я подозреваю, что специфика работы отличается от российской ситуации. Спасибо. Okei. Mun on ehkä vaikea sanoa se sellainen ihan tyyppiesimerkki, kun mä ajattelen, että tähän meidän niin kun toiminta, me kuullaan jotenkin kaikki, koko se elämänkirjo, kaikki asiat, mitä nyt voi kuvitella, että ihmisten elämässä tulee eteen, niin se on hyvin moninaista, monimuotoista, mutta ehkä niin kun stereotypisesti ajattelisin, että enemmistö asiakkaista on aikuisia naisia. Oulussa mä ajattelen, että kyllä miestenkin osuus on aika iso, että se ei näyttäydy ihan niin
pienenä kuin ehkä valtakunnallisesti, mutta me ollaan tehty paljon työtä myös sen eteen, että se asia nostetaan esille kaikessa ja joka paikassa, kun ollaan esillä. Ehkä tyypillisimmin kävijä on se sellainen, niin kuin, sanotaanko, työelämässä oleva aikuinen ihminen, jolla on niin kuin se peruselämähallinta ihan kunnossa ja sitten tapahtuu jotakin yllättävää, vaikka se läheisen vakava sairastuminen tai onnettomuus, jolloin me puhutaan asiakasryhmästä, jotka aika, niin kuin, aika hyvin yleensä hyötyvät siitä meidän tekemästä kriisi-interventiosta. Eli silloin nimenomaan puhutaan siitä, että me jotenkin palautetaan niitä hallinnan keinoja, annetaan tilaa niille tunteille ja sille prosessoinnille, käsitteellistetään asiakkaan kanssa yhdessä sitä, mitä tapahtui, miten ne asiat meni, mitä minä koin, mitä minä ajattelin. Ja lähdetään jotenkin hakemaan sinne niitä sellaisia työkaluja, mitkä auttaa jaksamaan. Me tehdään tosi paljon töitä niin kuin traumaviitekehyksestä käsin, ja tämmöinen keholliset menetelmät on vahvasti mukana meidän työskentelyssä. Спасибо большое. А если никто не против, то я задам вопросы, которые пришли к нам в чат в Zoom. Первый вопрос. Вот как вы работаете с теми ситуациями, когда к вам обращается человек или клиент, а вы не можете его... То есть и вам не, вы сами понимаете, что не можете с ним работать дальше, и вам нужно куда-то его перенаправить, но вы не знаете куда. То есть у вас какие-то протоколы или договоренности с другими организациями есть по этому поводу? Joo. Tästäkin mulla tulee niin kuin mieleen erilaisia jotenkin tilanteita, missä näin voisi käydä. Mä ajattelen, että meidän vahvuus on se, että me ollaan aika lailla mukana niin kuin tällaisissa kriisityön ja mielenterveyden niin kuin hoidollisten yksiköiden verkostoissa. Eli ne muut toimijat on meille tuttuja, jolloin on hyvin luontevaa ohjata asiakasta, jos me jotenkin todetaan, että nyt ei meidän apu riitä. Tarvitaan vaikka niin kuin vahvempaa hoidollista interventiota, niin mä tiedän, kenen puoleen mä käännyn. Mulla on puhelinnumero, mihin soittaa. Tyypillisesti se voisi olla esimerkiksi mielenterveyspäivystys, eli Oulun kaupungin ylläpitämä päivystävä hoitotaho, jonne voi niin kuin arkiaikana tulla akuuttitilanteessa. Se voisi olla yksi sellainen, mihin kyllä ohjaan ja meillä ohjataan asiakkaita. Спасибо большое. Следующий вопрос. Я немножко его переформулирую. Возрастная группа волонтеров, которые у вас есть, то есть у вас достаточно много волонтеров, сколько я понимаю, и среди них кто оказывает помощь психологическую? То есть все ли они могут оказывать, как-то вы обучаете их по этому способу? Там есть ли какая-то граница выше которой или ниже которой они не могут этим заниматься? Спасибо. Joo, hyvä kysymys. Jäi vähän ohueksi tuossa mun esityksessä. Mutta siis meidän vapaaehtoiset kaikki tulee meidän toimintaan mukaan niin, että he käyvät ensin tällaisen 72 tunnin koulutuksen. Eli on peruskoulutus, joka on Mieli ry:n ja jäsenjärjestöjen niin kuin yhteinen. Meillä on niin kuin selkeä sapluuna siihen, että mitkä asiat siinä koulutuksessa käydään läpi, mihin täytyy sitoutua, jos meille haluaa vapaaehtoiseksi. Tämä kriisipuhelintyö ei ole kauhean helppo vapaaehtoistyön muoto. Siellä tulee monenlaisia puheluita, muun muassa itsetuhosten soittajien määrä kasvaa koko ajan. Meillä täytyy olla tosi vahvat tukirakenteet sille vapaaehtoistoiminnalle. Ja se tuki, mitä me tarjotaan, on säännöllinen työohjaus. Eli meidän vapaaehtoisille on
työnohjaajat, joiden kanssa he käsittelevät näitä asiakastapauksia, saavat jotenkin vahvistusta sille, että he tekevät sitä työtä hyvin. Sitten meillä on tukihenkilöillat, jossa meidän vapaaehtoistoiminnan koordinaattori, eli yksi meidän kriisityöntekijöistä, säännöllisesti kokoontuu heidän kanssa yhteen, on tilaa keskustella siitä, missä mennään, mitä kuuluu, onko jotakin kuormitusta sen vapaaehtoistyön kautta, johon pitäisi tarttua, mitä pitäisi jotenkin miettiä uusiksi. Eli meillä on tosi vahva kontakti ja tukirakenteet sille toiminnalle olemassa. То есть я так понимаю, что волонтеры у вас надолго, ну, долго с вами работают и не уходят так просто. Это постоянный такой тоже состав у них, да? Kyllä, meillä taitaa pitkäikäisimmät, tai pisimpään toiminnassa mukana olleet vapaaehtoiset ovat olleet 30 vuotta toiminnassa mukana. Хорошо. Сложный такой большой вопрос. Расскажите, пожалуйста, про ваш протокол работы с клиентами с суицидальными намерениями, в том числе с несовершеннолетними. Взаимодействуете ли вы с полицией? И если да, то как решается вопрос с анонимностью клиентов, которые, ну, которые суицидальные мысли обладают? On. Meillähän on se mahdollisuus viime kädessä aina jäljittää soittaja tiettyjen tunnistetietojen avulla. Eli näihin on myös näitä tilanteita varten on laadittu hyvin selkeät kirjalliset ohjeistukset, joihin on aina myös sitten sillä vapaaehtoisella, joka sen puhelun ottaa vastaan, niin hän saa saman tien Mieli ry:n kautta tuen sille sen keissin jälkeen, että hän saa toimintaohjeita niin kuin välittömästi, jos niitä tarvitsee, mutta nämä tavallaan tyypilliset haastavammat asiakkuudet on yksi niin kun iso tekijä tässä koulutuksessa, eli kun vapaaehtoisia koulutetaan, niin näitä tilanteita käydään läpi, käydään sitä toimintamallia, että mitä voit tehdä, mihin olet yhteydessä, mitä teet, jos tällainen tilanne tulee, niin ne on selkeitä ja ne on kirjallisena. Ne on kansiossa koottuna tuossa, kun vapaaehtoiset tulee meille päivystämään. He voi aina tarkistella sieltä myös asioita. А оно только на финском языке или есть варианты на английском, русском, чтобы можно было ознакомиться, ну, вот коллегам? On eri kielillä, ainakin englannin kielellä löytyy ja arabian kielellä. Olettaisin, että myös venäjän kielellä on ihan sitä puhelinpäivystystäkin on saatavilla siis eri kielillä Suomessa. Mulla ei nyt ole tässä se käsillä se materiaali, mutta Mieli ry:n kautta sieltä nettisivuilta varmasti löytyy nämä vaihtoehtoisetkin materiaalit. Спасибо большое. Следующий вопрос. Коллеги хотят поинтересоваться, можно ли использовать визуальные материалы с сайта вот вашего в профессиональной деятельности, демонстрируя клиентов? Ну, там, переведя на русский язык, понятно, а на русский другой язык. Kyllä ajattelisin, että voi käyttää, niin kuin sanoin, niin kuin me toimitaan Veikkauksen varoilla, niin tavallaan kaikki materiaali, mitä me tuotetaan, niin on tarkoitettu kaikkien käyttöön, että ilman muuta. Ehkä mainitsisin tässä vielä, siellä on tällainen sivusto kuin Oiva Mieli. Mä en tiedä, miten se nyt saataisiin kirjalliseen muotoon, että tulee käännettyä oikein, mutta joo. Pitääkö mun tarkistaa? On. .fi. Eli se on sivusto, mihin on kerätty paljon tällaisia menetelmiä, mitä voi asiakkaan kanssa käyttää, niitä kehoharjoituksia ja tämän tyyppistä jotenkin perus
tietoa ja dataa siitä mielenterveydestä ja niin kuin välineistä, menetelmistä, millä niin kuin voidaan vaikka tällaisessa kriisitilanteessa sitä oloa helpottaa. Хорошо, спасибо. Следующий вопрос, который был у нас на сайте при регистрации. Не могли бы рассказать про работу с семьями? То есть наверняка есть запрос от семей, которые попали в разную ситуацию. И, может быть, какие запросы у них есть, какую помощь они могут получить у вас, с чем чаще всего обращаются? Ну вот именно семейные пары или, может быть, там семьи, в смысле, полные. Joo, perheet ehkä tyypillisesti tulevat kriisikeskuksen asiakkaaksi tilanteissa, joissa joku kriisi on kohdannut koko perhettä. Vanhemmat usein silloin jotenkin miettii sitä, että miten käsitellä asioita, vaikka jos perheenjäsen on kuollut, että miten sitä kuolemaa nyt sitten jotenkin käsitellään sen lapsen kanssa, miten puhun, miten tuen. Mitä minun pitäisi jotenkin ottaa huomioon. Tämän tyyppisiä interventioita tehdään sit niin kuin yhdessä koko perheen kanssa, että autetaan jotenkin keskustelemaan siitä, mitä on tapahtunut. Meidän ajatus on se, että lapselle on tärkeää olla rehellinen, puhua totta, puhua asioista oikeilla nimillä, toki aina huomioida lapsen niin kuin kehitystaso ja ikä. Meillä on jonkun verran materiaalia käytössä muun muassa tällaiseen niin kuin suruprosessiin, että jos lapsi on vaikka menettänyt toisen vanhemman, me voidaan täyttää surukirjaa. Se voi olla tämmöinen työkalu jotenkin päästä sen asian kanssa eteenpäin ja saada sitä jotenkin jäsennettyä, sitä kokemusta sitten itselle, että mitä se tarkoittaa. Yleensä lapsilla on niin kuin tavallaan ne turvalliset aikuiset siellä koulussa, päivähoidossa. Meillä on hyvä niin kuin järjestelmä ja paljon ammattilaisia niin kuin siellä niin kuin toimintaympäristöissä, missä lapset on. Niin aika usein se meidän apu perheille ja lapsille on vähän niin kuin välillistä, että me autetaan niitä ihmisiä, jotka toimii sen lapsen kanssa, niin hoitamaan sitä asiaa. Eli me tavallaan toimitaan tämmöisenä vähän konsulttina monesti, että meidän saattaa vaikka koulun terveydenhoitaja soittaa ja pyytää vähän apuja, että miten mä tätä asiaa nyt käsittelisin tämän lapsen tai nuoren kanssa, ja sitten me voidaan antaa jotenkin vinkkejä. Että aika vähän meillä käy alaikäisiä lapsia asiakkaana täällä, ainakaan yksin, että et heidän hoitokontaktit on sitten niinku kunnallisissa palveluissa, ja me autetaan, jos tarvii. Хорошо, спасибо. Наверное, последний вопрос задам, тоже вопрос с сайта. Расскажите, пожалуйста, какие трудности, основные трудности при работе вашей организации, да, и какие, если, может быть, опасности и риски, которые вам приходится учитывать в своей работе. Hyvä kysymys. Mä ajattelisin, että tämä on aika kiitollista työtä siksi, että asiakkaat itse valitsee olla meihin yhteydessä. Eli asiakkaalla on aina lähtökohtaisesti oma halu ja toive tulla sen asian kanssa jotenkin kuulluksi. Eli aika vähän on sellaista ihan arvaamatonta. Lisäksi kun meillä se systeemi toimii niin, että meidän palvelusihteeri, joka vastaa siihen ajanvarauspuhelimeen, niin hän on siinä niin kuin etulinjassa kuulemassa sen asiakkaan tilannetta. Ja me pyritään siihen, että jos me selkeästi kuullaan, että tämä ihminen tarvii nyt ehkä jotakin vaikka hoidollisempaa tai päivystyksellistä apua, niin häntä ohjataan jo heti siinä ensikontaktissa sen puhelun kautta niin kuin sit sen oikeamman tuen piiriin. Eli sen avulla meille ehkä ohjautuu aika hyvin kuitenkin ne oikeat ihmiset. Mutta
Mä mietin, että mitkähän niitä riskejä nyt olisi. Toki varmasti se sellainen näkökulma, että mä ajattelen, että työ on niin kuin palkitsevaa, mutta myös haastavaa. Eli kyllähän me kuullaan hyvin paljon, että meillä täytyy olla työntekijöillä vahvat keinot jotenkin myös suojata itseä. Me ollaan opeteltu paljon muun muassa niin kuin sijaistraumatisoitumisen kautta ymmärtämään sitä, että meidän täytyy jotenkin suojella itseä eikä ottaa ehkä sitä kaikkea kannettavaksi, mitä kuullaan. Siinä saa olla tarkka. Saanko minä kysyä seuraavaksi? Kuinka pian te pystytte vastaamaan, jos joku asiakas soittaa ja haluaa vaikka sitä keskusteluapua, niin milloin hän saa ensimmäisen ajan? Kuinka nopeaa teillä on tämä palvelupiiriin pääseminen? Joo. Meidän tavoite on se, että 3 arkipäivän sisällä yhteydenotosta on ensimmäinen tapaaminen, eli hyvin nopeasti. Me ajatellaan, että se on ensisijaisen tärkeää, että ihminen saa sen ensikontaktin nopeasti, eikä joutu siinä niin kuin hädässään odottamaan. Ja me ollaan pystytty siihen kyllä hyvin vastaamaan, että sillä lailla, vaikka resurssi on aika pieni, niin se on ollut riittävä vastaamaan siihen. Ja niin kuin sanoinkin tuossa, niin kyllä me priorisoidaan se asiakastyö ja sitten niin kuin karsitaan sitä muuta, jos tilanne vaatii. Siinä tavoiteaikataulussa ollaan toistaiseksi pystytty toimimaan. No entä sitten kysymys tästä korona-ajasta, että minkälaisia asioita, kun ihmiset, jos he niin kuin koronan vuoksi ottavat yhteyttä, niin minkälaiset asiat heitä ahdistaa? Saatko sanoa sitä? Joo. Se korona oli ihan mielenkiintoinen ilmiö, kun se tavallaan ensin näyttäytyi niin silloin keväällä, kun tämä jotenkin lähdettiin kiristämään tätä, tuli rajoituksia ja koulut meni etätyöskentelyyn, niin meidän puhelin oli käytännössä mykkä 2 viikkoa. Ja me oltiin tosi ihmeissään sen tilanteen kanssa, mutta me ollaan sitä jälkikäteen jotenkin analysoitu, että ehkä siinä kävi niin, että ihmiset jotenkin lähti järjestelemään sitä uudenlaista arkea, joutui vähän suvattelemaan, miettiä, mikä tämä on ja mitä tämä nyt tarkoittaa. Ja sitten se lähti siitä kyllä niin kuin hyvin nopeasti jotenkin normalisoitumaan. Aluksi se korona näyttäytyi meidän asiakkuuksissa ehkä niin, että ne soittajat oli aika lailla niitä ihan samoja, mitä aikaisemminkin. Eli oli tapahtunut se joku kriisitilanne ja se korona jotenkin oli vähän semmoinen lisäkuormitus siellä. Eli tuotti monenlaista hankaluutta, jos miettii vaikka kuolemantapauksessa. Ei välttämättä päästy hautajaisiin tai läheinen oli sairastunut, et päässyt tapaamaan läheistä sinne osastolle tai niin kuin tämän tyyppisiä jotenkin aika konkreettisia hankaluuksia. Ja nyt sitten vasta syksyllä oikeastaan ne yhteydenotot on ollut sitä, että se korona ahdistaa ja tarvin siksi sen ajan, että kevät meni ehkä vähän eri tavalla, mutta nyt huomaa, että nyt on ehkä se olo, että ei enää oikein jaksettaisi, eikö tämä lopu koskaan. Tulee niitä ahdistuksen tunteita siitä, että jaksaako niinku uudelleen sellaista eristäytymistä ja miten pitkään tämä nyt sitten jotenkin se epävarmuus ja sellainen tämän tilanteen pitkittyminen niinku nyt alkaa ehkä enemmän vielä kuormittaa. Joo. No entä sitten vielä kysymys siitä sekaisin chatista? Onko se niin kuin nuorille suunnattu vai minkä ikäiset ihmiset siihen kirjoittavat? Sekaisin chat, joo, se on nuorten chat. Muistankohan nyt ihan oikein, että 16-29. Ja siinä tapahtui sellainen jännä ilmiö. Mä ajattelen, että nuoret, se, että mikä aina vetoaa nuoria ja missä nuoret on, niin kuin tuolla somemaailmassakin, niin on vähän sellaista, että tämän ikäinen, keski-ikäinen nainenkaan ei aina pysy siinä mukana. Mutta siinä tapahtui sellainen asia, että suomalainen
tubettaja, jonka nimeä en muista, mainitsi tämän sekaisin chatin jossakin omassa YouTube-kanavalla tai jossain, ja sen jälkeen nuoret jotenkin ryntäsivät tänne sekaisin chattiin, eli siellä on valtava määrä asiakkaita tällä hetkellä. Et nämä on mielenkiintoisia ilmiöitä, joista ei aina ihan pysy kärryllä, että miksi joku on niin kuin hyvä juttu ja joku ei. Niin, ja ehkä se chat on nuorille luontevampi tapa ottaa yhteyttä, kun soittaa puhelimeen. Kyllä, kyllä, näin varmasti. Kiitos. Но я думаю, что если вопросов больше нет, то мы можем заканчивать. Спасибо большое за интересный рассказ. Правда, ну, мне лично было интересно, потому что ну, мне кажется, что в России тоже работают и чаты помощи, и телефонные линии помощи, и кризисные центры есть. Но фокус работы, я насколько вижу, немножко отличается. Ну, по крайней мере, по моему ощущению, отличается. И ваш опыт, он тоже интересен в этом смысле, что он другой. Другие запросы, другие способы работы. Спасибо большое Марии, спасибо большое Евгению за перевод. Я написал в чат коллеге всем форум обратной связи и ссылку на следующее мероприятие, которое будет уже послезавтра. Будем рады, если вы тоже подключитесь. В принципе, я думаю, что можно завершать нашу встречу. Спасибо большое еще раз за информацию, было интересно. Kiitoksia. Ja hyvää syksyä kaikille. Там был какой-то вопрос или нет?